No. Paitsikaan näitä raiteita kun seuraa, niin, niin pääsee perille. Tää on sellainen joku vilkutti paraasi. No, ikkuna ihan auki tässä raitsikas ja tästä voi ottaa tälleen. Kattoo vaan ettei tuu sieltä menee pää. Näin se menee. Joo. Tässä siellä on meidän raitsikka tuolla. Mutta sit kun sen nykäisee, niin tarkkana. No, nyt ollaan tässä hotellin ovella ja siitä vähän huilimaa sisään vaan sitten. Lissu meni jo. Tähän nää on. Ne vaan istuu siinä ja ne on jotain näitä enkeleitähän ne on. Tässä otetaan noista kuvaa ja tää on ihan eri valaistus. Tää on nyt ihan eri valaistus kuin päivä taas. Noin. Vähän niin saa ääntä tähän. Ja... Tolle.